Sitten Veni kolmasta C-agility-radan päättää numerolla 50 Australian kerpiä Aki, ohjaaja Tiina Selenius, Agility Team Turku ry. Se ei osaa mennä keppeilijällä niin, että mä olen niinku väärällä puolella. Mutta se sietää takaleikkauksia. Mä voin lähettää se väärällä puolella, että mä leikkaan takaleikkauksia. Ja se menee. Se menee ihan ulkomatukkilla ainakin. Oh. Se on siis, niin se meni toiseen. Sitten kun se saisi tilaa, niin se... Kun mä en saanut sitten taas jarrutettua omaa vauhtia, kun se tuli sieltä suoraan. Mutta mä ajattelin, että mukaan. Ja sitten Nappo ehti. Nolla latautta ihan hieman yliaikaa, harmittavasti. Siis se kepi, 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 kepi,